Nonnin, taas tulee video täältä. Ja tää on jatkoa sille edelliselle, missä oli ne pelkät fillit. Joo. Eli Black Dogki. Ja se menee sillä tavalla, että siinä on neljä tahtia sitä laululla sitä alussa, että... Ja se on tosiaan puolet nopeammin lasketaan, niin... Y-ka-ko-ne-ka-ka-ko-ne-ko-ka-ko-ne-ne-ka-ko-ne. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3. Oh, nyt se oli väärin ton viimeis. Joo. Mut kumminkin se lähtee sillä tavalla, että 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Mennään eteenpäin. Eli tuolla ekalla kerralla se menee kolmeen. Se lähtö. Sitten ton jälkeen se jollottaa. Sitten sen jälkeen taas alkaa niin kuin Y, K, K, N. 1, 2. Y, K, K, N. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3. Y, K, K, N. Sitten taas lähtee jollottaa ja taas tulee sama juttu. Y, K, K, N, Y, K, K, N, Y, K, K, N, Y, K, K, N, Y, K, K, N. Ja sitten se jatkuu sen kompilla sen. Joo. Ja sitten sit se taas lähtee niinku alusta. Menee toi eteenpäin ja Y, K, K, N, Y, K, K, N, ja taas sama homma. Y, K, K, N, Y. Siinä voi lyödä yhtä aikaa tohon. Joo. Ja sitten taas sama juttu toistuu edelleen. Ja sitten se taas lauleskelee siinä ja sitten tulee se sen jälkeen se, kun se laulu loppuu. Aa, Y, K, K, N, B. Siinä ei ole mitään sellaista. Sitten se lähtee alusta sama homma. Ja tossa ei ole mitään oikeastaan muuta ihmeellistä. Joo, mutta tuossa äskeisessä osassa tosiaan se lähtee siitä, että Y, K, K, N, V, T. Thank you.
Niin tollanen se on. Ja sitten kun se tulee, niin ton jätton noin ton tilalle tulee ilman niitä kapulaniskuja, niin tulee se se YKK ne. Eli se pääpaino on sillä bassorummun kolmosella. Joo, no se oli siinä sitten, eli tämähän on aika... Mutta se on tosiaan helpompi, jos muistaa sen kitaramelodian ulkoon, niin se, niin se auttaa aika paljon. Joo, selvä. Ei muuta kuin koputtele. Molskis!